Perustuista, ravun pyrstöistä ja saksilihoista voi tehdä myös eri lailla marinoituja, kuumia, pikkuruokia. Esimerkiksi marinoida valkosipulilla tai makealla chilikastikkeella. Ja tässä on perattuja ravun pyrstöjä ja sitten saksilihaa. Ja marinaadi, niin siinä meillä on makeaa chilikastiketta, sinne vähän öljyä ja ripaus suolaa. Sekoitellaan marinaadia tässä ja laitetaan sen jälkeen marinaadi sitten rapujen päälle. Ravut saa marinoitua muutaman 10 minuuttia, jotta chilin maku imeytyy rapuihin. Jos käytetään kuitenkin ihan normaalisti keitettyjä rapuja, niin silloin paistaminen siinä pannulla on todella nopea, että vaan kuumennetaan, ei anneta jäädä niiden sinne pannulle lisää paistumaan, jolloin se ravun liha sitkistyy turhaan. Ja kun pannu on kuuma, niin laitetaan rapuja ilman suurta marinaadimäärää. Hyvä muistaa, että tämä ruoka on sitten semmoinen, joka syödään heti, eli ruokailija odottaa tätä, että tämä ruoka ei odota ruokailijaa. Kotimaisen täpläravun pyrstöistä voidaan tehdä vaikka grillattuja vartaita uunissa tai grillissä ulkona. Ja tässä on hyvä käyttää kuorellisia ravun pyrstöjä, jolloin liha pysyy mehevänä ja maukkaana kypsennyksen aikana ja sitten kuoriminen tulee eteen sitten siinä valmiin ruoan yhteydessä. Nyt tehdään marinaadi, jossa on muutama ruokalusikallinen limenmehua, vähän suolaa, rypsiöljyä, noin 0,5 desiä ja hiukan persiljaa. Kaadetaan nämä ravun pyrstöt muovipussiin. Ja perään laitetaan tämä marinaadi. Ja suljetaan pussi ja tiukasti ilmat pois sieltä. Ja annetaan marinoitua noin 1,5 tuntia, tunti jääkaapissa. Marinoinnin aikana voidaan tehdä kastike mango mausteinen voimakas mango chutney kastike marinoiduille vartaille. Ja tässä on pakastettua mangokuutio hiukan hienonnettuna. Laitetaan joukkoon mango chutneya, muutama lusikallinen limen mehua. Hienonnettua persiljaa ja vähän chilijauhetta. Chilijauheen kanssa saa olla aika tarkka. Sekoitetaan. Ja kastike saa maustua, eli tämä tulee sitten tarjoululautaselle vartaiden kanssa. Tässä valmiiksi marinoidut ravut otetaan lautaselle ja ruvetaan rakentamaan sitten niistä vartaita. Kun käytössä on tämmöisiä puisia grillitikkuja, niin ne on hyvä liottaa ihan kylmässä vedessä ennen kuin niitä lähdetään käyttämään. Ja nyt pujotellaan grillitikkuun ravun pyrstöjä. Tämä on helpompi laittaa tällainen pitkittäin raputikkuun, koska tässä on aika vahva tuo panssari. Tässä on todella hyvä tuoksu tässä marinaadissa, eli tässä oli sitruunaa ja öljyä ja rapu, joka on keitetty, niin siitä tulee tuore ravun tuoksu. Tässä tulee ihan hyvä tämmöinen vaikka alkuruoka tai vaihtoehto niille rapujuhlille, että pyrstöt laittaa vartaiksi ja saksilihat sitten esimerkiksi salaattiin. Ja nyt laitetaan grillivastusten alle uuniin tai jos on ulkokrilli, niin 5–7 minuuttia grillivastusten alta.
ravun pyrstö ja saksilihoja voi käyttää myös wokkiruuissa. Ja tässä on kiinankaalia, porkkanaa, kesäkurpitsaa, paprikaa, aurinkokuivattua tomaattia ja laitetaan täpläravun saksi- ja pyrstölihoja. Ja laitetaan wokkiin aurinkokuivattujen tomaattien lientä ja laitetaan ensimmäisenä sinne porkkana, joka on kuorimaraudalla vedetty pitkäksi suikaleeksi. Lisätään sinne kesäkurpitsat, kiinankaalit. Kiinankaali sopii hyvin tämmöisiin kuumennettaviin ruokiin, että kestää hyvin paistamista ja antaa erilaisen maun kuin ihan sitten peruskaali. Toki varhaiskaali silloin ihan rapukauden alkuvaiheessa niin olisi hyvä myös tämmöiseen ruokaan. Ja sitten lisätään paprikat ja annetaan hautua tässä, koska nämä on nyt oikeastaan ne ainoat, mitkä tarvii sitä kypsentämistä. Voidaan tehdä kastike, joka laitetaan loppuvaiheessa sitten wokkiruuan joukkoon. Eli omenamehua noin 0,5 desiä, vähän perunajauhoa, soijakastiketta, worcestershire-kastiketta, yrttimaustesekoitusta, ripaus suolaa ja sitten muutama pyöräytys pippurimyllystä. Nyt rupeaa olemaan kasvikset al dente, sopivan rapsakoita ja lisätään sinne ravun liha. Ja ravun liha ihan tässä loppuvaiheessa, jotta sitä ei tule kuumennettua liikaa. Ja samalla voidaan laittaa sinne kastike, joka kiehahtaa ja suurustaa tämän wokin. Ja tässä uunissa olleet grillatut ravun pyrstöt nostetaan tarjolle ja pyrstöjen kanssa mango chutneya. Näin.